Samperi, kun mä en osaa päättää, kumpi pitää valita. Ei vielä. Tällä viikolla koko talo on kuhissu pääministeri Sipilän ja median suhteista. Ajattelin, että minä en lusikkaani tähän soppaan laita, mutta pakkohan tätä kokonaisuutta on vähän arvioida. Mun mielestä tässä on kyse kolmesta eri asiasta. Yksi, oliko Sipilä jäävi käsittelemään Terrafamea? Kaksi, miten poliitikon pitää antaa palautetta Yleisradiolle, ettei se olisi painostusta? Ja kolme, vaikuttiko Sipilän antama palautte Yleisradiossa tehtyihin journalistisiin ratkaisuihin? Mitä itse Terrafameen tulee, niin kyse on oikeudellisesti siitä, että oliko Sipilä esteellinen osallistumaan ratkaisuun. Ei kai kukaan kuvittele, että hän sen takia antoi lisää rahaa Terrafamelle, että serkkupojat sais töitä. Se siitä. Mutta toinen kysymys, miten poliitikon, joka kokee, että mediassa ja tässä tapauksessa Yleisradiossa on ollut väärää häntä koskevaa tietoa tai häntä on muuten kohdeltu epäoikeudenmukaisesti ja väärin, miten hänen tulee antaa palautetta? No se me tiedetään kaikki, myös Sipilä, että oikea tapa ei ole se, että lähetät myöhään illalla parikymmentä mailia toimittajalle ja päätoimittajalle, mutta mikä on oikea tapa? Politiikan tutkija Erkka Railo sanoi, että pääministerin pitää antaa palaute julkisesti, kirjoittamalla ja sanomalla julkisuuteen, jotta ulkopuoliset voi arvioida, onko se asiallista palautetta vai onko se jotain painostusta. No, Journalistiliiton puheenjohtaja Hanne-Aho taas sanoi, että pääministeri on arvioinut kriittisesti Yleisradiota julkisesti monta kertaa, ja se ei ole sopivaa sananvapauden kannalta. Toiset sanoivat, että pitää antaa yksittäiselle toimittajalle se palaute, toiset sanoo, että ei, kun se pitää antaa päätoimittajalle. Minä sanon, teet niin tai näin, aina väärinpäin. Kolmas kysymys, joka on tietysti relevantti, on se, että vaikuttiko Sipilän yhteydenotto Yleisradiossa journalistisiin ratkaisuihin. Sen tietää vain päätoimittaja Jääskeläinen, oliko kyse normaalista journalistisesta harkinnasta, että nyt lyödään liian isolla moukarilla, eli Ylen koko ohjelmatarjonnalla liian pientä maalia, vai vaikuttiko tämä Sipilän yhteydenotto? Sitähän kukaan ei tiedä, en tiedä, tietääkö Jääskeläinen itsekään. Siinähän on Ylen hallituksella miettimistä, kun ne yrittää tähän asiaan saada vastausta. Ei muuta, hyvää itsenäisyyspäivää ja moi!